Minua pelotti, että minä vahingossa astun semmoisen kilpikonnan päälle. Joo. Mutta siis ne on siitä hassuja, että kun ne on horroksessa, niin ne niin kuin laitetaan jääkaappiin aina. Mitä? Välillä. Joo. Mä en ole perehtynyt tähän tarkemmin, että niin kuin horrostaako jokainen kilpikonnalaji. Mutta siis joo, niin sitten ne on jääkaapissa. Kuin pitkään? En mä oikein tiedä. Useamman kuukauden kai ihan. Mitä? Niin.